mennään pykälään 3, eli eron myöntäminen tarkastuslautakunnan varajäsenyydestä ja poliisiasian neuvottelukunnan varajäsenyydestä ja uusien luottamushenkilöiden valinta. Ja avataan tästä keskusteluja valtuutettu Hänninen. Kiitoksia puheenjohtaja. Poliisiasiat, neuvottelukunta ja varajäseneksi Kirsti Paloniemi ja tarkastuslautakuntaa varajäseneksi Tiina Kellokumpu Tyve. Eli Kirsti Paloniemi ja Tiina Kellokumpu Tyvelä. Sihteeriin. Eli merkataan, päätetään eroja, valitaan 2 edellä mainittua henkilöä näihin tehtäviin. Ja pykälä 3 on loppuun käsitelty.